Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä vastaan teidän antamiin kysymyksiin. Ja mennään videon pariin. Mä oon Hasseli. Mä oon Toffe. Ja mä oon Lilja. Tossa mun parseet. Tossa on se iskä. Ja eka kysymys on. Missä karsiassa mä asun? Mä asun keskimmäisessä karsiassa Donnaa vastapäätä. Se on mun lempikarsina. No kai se nyt on, kun se on suoma. Niin. No joo. Sitten seuraava kysymys on lempiväri. No pinkki. Se on niin ihana väri. Mä haluaisin pinkit varusteet, mutta ei vaan mulla oo. Mulla on semmoset jotkut, en mä edes tiedä. Jotkut liilat, en mä tiedä. Mut joo. Seuraava kysymys on lempiratsastaja. No Peppina, sillä on aina pinkki takki päällä, mutta joo, Peppina on sen takia, koska se ei ikinä vedä niin kovaa suitsista. Se on niin hellä. Niin, mä en voi kestää kuinka ihana se on. Se on ihana. Siis se on ratsastanut mulle 5 kertaa putkeen. Se tulee varmasti mun hoitajaksi. No totta kai tulee. En kyllä yhtään ihmettele. Peppina on kiva. Joo. Peppina on mun lempiratsastaja. Se on ihana. Ja seuraava kysymys on lempihevonen. Jos näitä ei saa sanoa, niin varmaan joku. Joo, mun paras kaveri Mandy. Vaikka me ei ole samassa tarhassa. Joo, Mandy on mun lempihevonen. No sitten inhokkihevonen on kukapa muukaan kuin toi. Mä en oo tyhmä. En mä sanonutkaan. Niin varmasti. Joo, toi on mun inhokkihevonen. Mä kuulin. No mitä mä sanoin? Että mä oon semmonen lantakasa. No, jaha, mene nyt pois. Ja toi on muuten tallinkin. Mä kuulen vieläkin. Joo, toi on tallinkingi. Se on niin ylimielinen. Seuraava kysymys on, että minkä ikäinen mä olen? Niin mä olen 10-vuotias. Niin, mä tykkään 10-vuotiaasta. Ja mä oon 20. Joo, tässä oli tää video. Sori, kun tää oli näin lyhyt, mutta haluatteko te toisen osan? Ja laittakaa niitä kommentteihin niitä kysymyksiä. Joo. Me nähdään sit ensi videon parissa. Moikka! Moikka! Moikka!